Kun se lipui tiehensä jääkuutiossa Kanadassa, ja nyt se on täällä! Tietenkin merivirtausten vaikutuksesta! Mun on päästävä sen luo! Ei huolta kulta! Äiti tulee! Älä edes harkitse uimista, Möri! Tuo vesi on jäätävää! Sä et kestäisi minuuttiakaan! Mutta kultani! Pidä asemasi! Mä vedän vaunun luoksesi kauko-ohjattavalla kopterillani! Kiitos, Penelope! Kiitos myös kauko-ohjattaville laitteillesi! Käytä sitä kaasua vetääksesi auta mun luo! Seuraa vaan nuolta mun luo! Rakas vaununi, miten ikävöikään sua? Ei huolta, mä vapautan sut vankilastasi! Varo, Möri! Paikalliset näkivät sut! Ei auta, Möri! Tää paikka on vaarallinen! Meidän pitää hakea vaunu myöhemmin. Mutta en voi enää jättää häntä! Unohda se! Sä et ikinä selviä! Mutta ei! Ei! Joko autat mua tai poistut tieltäni! Mä tuon hänet kotiin! Okei, Möri. Mulla on vielä polttoainetta. Kiska niin lujaa kuin voit! Mä yritän tyhjentää tien! Thank you.
pääsimme niin lähelle! Sä teit parhaasi! Tiemme vain nousi pystyyn! Hän on oikeassa! Luovuta! Tule pois sieltä! Pelastaudu! Ei käy! Mä en ikinä enää hylkää häntä! Nuo sanat särkevät isän sydämen. Olisinpa minäkin ollut noin tiukkana, kun he veivät pienen jengini. Älä pelkää, Virtahepo! Minä tuhoan tielläsi olevan esteen! Varo niiden ilotulitteiden kanssa! Karannut raketti voi osua Mariin! Ne kurjat koirat, ette sattu. Panda kukku estää se. Tehty, Hippo. Sinä sytytit liekit sielussani. Tunnen olevani pitkästä aikaa hereillä. Hei, kiitti sulle, kunkku. Mä annan sulle koska vaan kyytiä. Pääset etupenkille kuukaudeksi. Suuri kunnia, todellakin.